heti kun opin lukemaan, niin tietysti menin suunnistuskouluun ja pari kolme teoriaoppituntia ja sitten kartta käteen ja maastoon ja hyvät ohjeet ensin niiltä valmentajilta, opettajilta ja sitten kisoihin ja niistä palautetta ja ihan sama. Varmasti sama sapluna toimii nykyäänkin sekä lapsilla että aikuisille. Ja sitten tietysti myöhemmin piti opetella juoksemaan niin kuin hirvi.